Doddi. Se on ne sanat, mitkä aina näissä videoissa pitää olla ensimmäisenä. Eli nonni. Mutta seuraavaksi näytän, miten tuli tehtyä korppujauhoja tässä eilen. Siinä, ottakaa opiksi. Hyvä niksi. Vai onko? Vanha juttu. Onpa päässyt teipäsiä uivumaan pahasti ihan tämmösiä korppuja. Niistä voisi tehdä korppujauhoja. Että tuota, tää on tällainen sekoittaja tästä ja katsotaan miten siinä käy. Joo, tuosta vähän murentelin niitä leipäsiä ja pistin tänne sekoittajan sisään ne kaikki. Katsotaan mitenkään tässä käy. Onnistuuko tää hyvältäkään tää homma tässä, mutta kokeillaan. Okay. Ei kansi kunnolla kiinni. Noin, onhan se kiinni. Joo. Mylly paikalleen ja onko se johto seinässä? On. Mitenkäs siinä käy? Siinä vähän virtasta ja siinä on vaihtoehtoja, mutta pitää tuonne vaan mennä. Mistä tuli? Että tuohan se näyttää siinä. Laitan tänne pussiin, siellä onkin mulla edellinen satsi jo siellä valmiina. Mikäs tässä vähän tulleeko se? No. On korppujauhoa muutamaksi päiväksi. No. Jenne meni.